Lapsilla on Suomessa oikeus erityiseen suojeluun. Osalla lapsista se tarkoittaa sitä, että lastensuojelu pitää huolta siitä edusta. No, lastensuojelussa onnistutaan monella tavalla, mutta että siellä on joitakin kipukohtia. Lastensuojelulaki määrittää lapsen asioista vastaavalle sosiaalityöntekijöille aika suuren vastuun ja tiettyjä erityisiä tehtäviä. Ja nyt meillä on sellainen tilanne, että näitä työntekijöitä jonkun verran vaihtuu kohtuullisen tiheäänkin. No, lastensuojelun sosiaalityö on laajaa tietopohjaa ja osaamista edellyttävää tehtävää, ja sen tietopohjan vahvana pitäminen ja sen vahvistaminen on ratkaisevan tärkeää. Ja silloin tämä vaihtuvuus sen kyllä niin kuin vaarantaa. No, se, että tullaan eksperteiksi, hyviksi lastensuojelutyöntekijöiksi, niin edellyttää hyvää, vahvaa pohjakoulutusta, mahdollisuutta jatkuvaan oppimiseen, mutta että erityisesti siinä uran alkuvaiheessa pitäisi päästä sellaiseen tilanteeseen, että erilaisia tilanteita voi harjoitella, niistä saa hyvän palautteen ja voi harjoitella uudelleen. Ja tässä meillä on vielä hiukan kehittämistä.